on joku user error, jos se on saatana epämukava se tiivi. Sä oot väärän muotoinen tai jotakin, jos se on epämukava se tiivi. Enemmänkin se on se, että kun on käyttänyt muita liivejä, niin... No olen minäkin käyttänyt muita liivejä. Aivan, aivan mukiin menevä on. Ihan hyvä ratkaisu. Puispa lapio. Mahtuispa lapio. Eihän se lapio toimi. Toimi se täällä. Toimi se tässä kartassa, se oli vaan se yksi kartta, mikä ei kyllä, ole. Kyllä, veistokaa joku vesku. Vittu, nyt on ollut. Vittu, vipa. Nyt se on ollut, on joku muu. Kauko. Ei, on mullakaan repua, ihan hyvin viime. Tai pukuu itseänsä meni. Vittu, tossa on edes 200 metriä pojassa. No, mennään autolla. No, mennään autolla. Muuten hyvä Pire, kun se ei oo kortsilla kaljamaha, se on vaan maha. Se on vaan maha. Se on suklaamaha. Nami maha. Nami maha. Nami maha. Nami Tuliko vähän? Minä eläessäni kuin noin hirvittävän tämän. Nää radiot ei toimi. Eikä toimi. Ei toimi, koska mä vaihoin korvan toiseen, niin tuo vittu pitkä. Jos te tuomia autoja, niin kymppi pistää niitä varikoimaan tallella. Älkäs ei toimi. Vittu radio. Kortes ei toimi. Kortes on resärki. Mulla oli 13 lipaasta siksi. Mites me laitetaan? Mitä me ollaan? Me mennään tänne päin. Olikohan tähän trendsiin tuota se oikee tekstuuri vai jääkää sitä hiekan periksi? En tiedä, ite en saa jostain sitä nyt kuulumaan tätä radiota sille, että se kuuluu vaan yhdestä kohdasta. Eikö nää vittu mene muuten näkymättömyyskin? Ei. En mä tiedä, meneekö ne tässä kartta. Viimeksi kun mä kaivin tietoja, että on mennyt teksturipukin, niin nää näkymättömyyksi. Tää on eri kartta. Kokeilkaapa nyt tässä näin. Mulla on vähän semmonen kutina, että nää menee näkymättömiksi. No nähdään viemennyli päästä. Toimiko. Joo, siis kaivakaa nyt yhdet trendsit, ja jos ei toimi, niin sit etenkään kaivakaa enempää. Kymppi ykkönen. Lähetä. Ykkönen tällä hetkellä asemissa ja kaivetaan tänne alustavia asemia, jos joudutaan tuli yllekkö. Hups. Joo, kyllä pitää. Se olin minä. Otta tää sinne. Niin aina kuullut kortasi kommentteja sitä viime viikkopelien granaatista. Pyssäri. Tuuli tuolla sinne, missä Kortsuni on. Leiki hetki hänen mahallaan. Mulla on tällä hetkellä ongelmana siis se, että mulla kuuluu molemmista korvista nää äänet, vaikka on laittanut vaan toisesta kulmaa. R2-feissu on mulla toimii ainakin. Sä oot vaan särki. Särki on kova. Kuukaus nyt. Aala. Uha, särki on kala. Ei nää trenchit tarvitse toimi. Sikail. Mielenkiintoista. Galo, kuuluu. Onks sulla ottaa uusin versio TeamSpeakista? Oh, ei. Ei TeamSpeakista uusi versio. 0.3.98. Okei. Okay. En tiedä, jotain tässä nyt, mutta ei maha minkään. Trendsit ei toimi, älkää kaivaa. Tässä ykkönen kaikille ryhmänjohtajille, kieltäkää kaivamassa trendsiä. Trendsit ei toimi. Niitä ei näy taaskaan.
kolmata. Kuuluuko? Kyllä. Hyvä. Talehti. Kyllä mulla toimii. Mulla on noin 5 piikkiä toimii toi nappien säätäminen vasen ja oikein. Joo, mutta mulla siis kuuluu sun radioääni mun vasemmasta korvasta, mutta se maa kuuluu myös oikea ääni tuota toista korvasta. No, ei... se on lähipuhe. No, se ei pitäis... No, miksi mä kuulen sitten vittu Eliaksen samalla lailla? No, sitä minä en tiedä. Mehän näistä radioista voi etäällä korvaa. Kokeilas nyt. Sano sinne pitkään radioon muistutus myös tuosta, että kertovat ryhmillensä, että trendsejä ei saa kailla. Kerran jo. Hyvä. Hyvä, testi. Aivan hyvä. En vittu tii. Jatketaan. Jatkaa sinne tiellä, vaikka tuntutaan rantaa. Mä käytän se aika pitkästä. Joo, se on lopussa, sitä ei voi yhtä remoilla. Sitä ei pääse yli. Sitä paitsi kurssissa on tuu paremmin väliin äärelle. Mut se ei varmaan anna mitään näköä sulle. Ei anna, sitä on mitään ammussua. Hei, me voidaan tehdä näkymättömiä esteitä täytetään. Joo, ei. Ainakin poistan tämän oman trendsin tässä näin. Joo, siis ei tosiaan mitkä trendsit kaivoitte, niin poistakaa tottakai. Koska muuten te jäätte itse niihin jumiin. Kyllä ne koettu on aika aivan poteroa. Kyllä on aika hauska. Siis se on se vittu on tässä TFR:ssä on oma toi Lieutenant Right Arrow, mutta APIssa on toi radioasetukset, niin se APIin radioasetuksesta pukaa. Tehkää tuntematta mulle tiketti. Mä en uskalla, koska se henkilö ei tykkää minusta. No, ei se oo niin paha kuin ruoste ainakaan. Mulla on striimi päällä, muistakaa se. Niin tota, oli hyvä vaan, kun nyt me taas... Siihen Battle of Hakkamäkeen jotakin raketin ja on laittaneet, että joo, kyllä ne toimii, jonnekin okei, kaikki, hei, jätkät, vaan tärkeät viestit radioon, mä en muuten kuulu sitä pitkää radiota. Kyllä. Joku putos. Appi. Niin vittu se appi laku on. Kuka sitä rantaa katto? No, teillä. Täältä löytyy. Se on vielä hengissä, sillä vaan kaatui ilmeisesti. Niin on joku kikkiviesti tuli, mutta sitä ei näin, koska hyvä, että meillä jenee. Kolmosella ei ole visuaali sitten Juliet neloselle, ja visuaali käytännössä on Juliet 5, Juliet 2, Juliet 3. Kai mä johonkin siihen maastoon näin. Mä veikkaan, että se on tuossa parin kuun takana, mutta johonkin siihen lähellekin. Mä varmaan saan pari pihua puottaa, jos ne tulee suoraan tähtään. Kyllä. Joo. Näytän teille, mistä Vintores on tehty. Stalinium. 9x39 Stalinium. Muistakaa sitten kerta tuli, koska nää syö lippaa aika nopeasti.
Ykkönen, kakkonen, kymppi, mikä se tilanne? Ai sarja päälle ja trrrr. Ykkönen asemassa, ootellaan, jos tulis vihollista. Mä olisin johon bürretillä tällänen. Kakkonen myös ottaa vihollista asemassa. Vittu, tällä mä vannon täällä joku vitu virus, minkä sä asensit kokonaan. Mikä vitu virus? Häh? Niin joo, se joo, vitu, joo. Vitu plugari, saatana. Joo, se vitu plugari, joo. I'm loving it, niin ja ne. Tiedän, missä sä asut. Sä voit olla varmaa, että sä kuulet tästä. Kerro toki muillekin, missä mä asun. Oulussa. Onneksi täällä ei asukka 200 000 muuta ihmistä? Epärelevant. Okei. Sitten kaikki soittaa poliisit Taltsin ovelle, että Taltsi tulee sitten striimiin, niin streamer ei vaan Oulun torille. Miten oli ne tärkeät viestit? Nää on tärkeitä. En menis sanomaan. No niin, nyt sitä oltais takas. Kiikkas minun palle. Nyt on joku ylimääräinen tällä kannulla. Anteeksi, 15 ne on väärällä kanavalla. Mä nähän helvetti. Myös sinä helvettiin siitä. Ei tarvitse ottaa. Tää oli siis kummelit referenssi, jos joku nyt mielensä pahoitti. Rahaa, niin mulle tuli nyt niinku notification, että kuka se oli. Tuliko koodi meille? Siis se pakettimies. Ranska vaan. Ei, kyllä se oli ihan suomalainen. Tai sitten oli Firexin lahjoitus, koska mä tiedän, että Firexin etunimi on Villi. Joku meidän ryhmä näistä tällä hetkellä näkyy muuten hyvin maastoutunut puska, mutta tää on meidän vitu hihalätkä paistaa, kun saatana. Oi luoja. Oisit pänäissä Lauri Suomen liput. Kehtaanko ois kysyä? Se oli peintillä. Vihollista Nord-Nord-Eastin kaukana. GNL-osasta. Suute 20. Tää Nord-Eastin. Kymppi ykkönen viholliselle kontakti Nord-East. Nord-East puolella. 200. No kuitti. Ykkönen, vetäytykää länteen päin, kakkonen alkaa ryhmittäytyy Nord-Eastin päin, kolmonen, siirtykää kaapilu kolmosta päin. No niin, jätkät, aseet sarjalle, valitkaa maalinen, yksi lippaa sen sitten irti Southwest. Näettekö te vihollista? Ei näy vihollista vielä. Laita ykkönen kattoon. Ykkönen sai, me pistää yhdet lippaat, niitä kohti otetaan irti. Huomio, huomio, tuli seis, älkää ampukko. Havainto, jalkaväki, joo, suunta näin. 70. Taltsilla on piikinä. Ai. Lääkintä mies. Vastaan tulee. Irti! Savuttakaa. Pääsekö tarttumaan taltsilla? Jotenkuten. Ampukaa suojatulta ja savuttakaa. Niin. Kolmosetta! Lähtekää. Ei auto! Nelosen pohjoispuolelle päin. Siihen mäki 4-6 kohti. Pohjoista kiertäkää. Kolme. Kakkonen, kymppi. Kaks. Ai vittu. Teillä on 20 metriä itäänpäin. Virratkaa vaan. No, liikki mä. Ei, pääs. Kuitti kolmonen, varotaan se teidän eteen. Onko haavoittaneet? Onko kuolleita? Mä oon haavoittanut, mutta mä saan paikattua itteni, irrotkaa vaan. Ykkönen. Onks sulla kiinnitturi? Ootteko kuulostaa? Ei oo, irrotkaa, irrotkaa. No, vain mennä just aseesta päätelen kyllä, tässä yritetään irrota, mutta hankalaa on. Jätä kortesi nyt sinne vittu. Täällä olen. Luitti. Hyvät savut, irrotkaa vaan, irrotkaa vaan.
Onko Cortes nyt siellä vihollisen keskellä? Minä olen hengissä. Oletko sinä vihollisen keskellä? No en mä vielä vihollisen keskellä varsinaisesti joo, mutta en mä tätä kyllä ehkä poiskaan päässä. Tuleeko tarkkaan luultavaa, onko jotain suppressoivaa? Rantaa vaan ja juokset sieltä. Älä Attila, yritä mennä pelastaa sitä. Joo, en oikeastaan aikaa. Oletan, että tämä on ei. Kortes on mennyt. Miten vittu ne ampuu noin hyvin tuon savun? Tässä ykkönen, se on ihan vitun tarkkaa tullu. Ampuu rannaa tommoset vittu. Kuitti, ykkönen, vetäätkää vaan lännen. Niillä on vittu saha, jossa nakki nokat ruiskii sille. Vetäätkää teidän lännen. Arthur Jones on iittiin tuon mäen ympäristöllä. Eli jatkat se vitun Jänki 6 kaksikerroksinen talo. Kolmonen, mikä sen tilanne? Mä käyn tätä rannalta kulukkaan näkemään sitä vihollista. Kuitti. Ottakaa vaan irti kolmonen länteenpäin. Joo, näkyy siellä vihollista. Yrittäkää ottaa atelia vaikka mäkikouhusta. Näyttää, että se kuole. Joo, ne ampuu jostain suoraan idästä jo vittu. Ehkä me vaan otetaan irti sinne rakennukselle. Me on turha jäädä ne ulos pöpöille. Niillä on paremmat optiot. En sanois, että tosi paremmat. Paremmat. Kymppi ykkönen. Päätä. Ykkönen menee asemaan tonne Jänkki 6 rakennukseen. Uitti. Että sitten jatkat kurki ikkunoista. Mulla on Vintores, mun on pakko kurkata jostakin. Sä voit ottaa vaikka siihen johonkin hyvään metikköön puu alle asemat tähtämästä oveen. Kolmonen juljet, kolmonen tätä vielä irti. Onko nyt KK on ihan järkeä jäädä tänne taloon kuolemaan? Saman takia mä menen ikkunaan, mä kuolan. Enää no. Menet siihen ikkunaan. Niin. Oiko Masterchef täällä? Kaakkonen kyyppi, mikä te tilanne? Oon kahta tossa aidan pätkällä. Elikkä ulostorannus. Taltsi, ootsä vielä rannassa? En oo rannassa. Koska tuolla rannassa meni joku jätkä justis. Ykkönen. En ole mennä. Onko tätä tappiota? Tässäkö ykkönen ei tappiota? Hyvä. Kaakkonen, kolmonen, kyyppi. Onko tätä tappiota? Mä voin tulla takaa sinne rannalle. Kolmonen juljet, 3 vestiä, 100 metriä, ei tappioita. Joko kaikki on safe, lukematta taltsia. En tiedä korotesista. Se ei ole kohta tässä. Minä olen täällä rakennuksessa. Noniin, taltsi, Lauri ja Tägi. Ole hyvä. Sillä oli semmonen paintilla piirretty, ei edes niinku siis suorakulmiosta piirretty, vaan ihan vapaalla kädellä piirretty Suomen lippu, mikä oli ihan helvetin iso ja väärillä väreillä. Ja väärillä mittasuhteella. Tää mun äijä saisi nyt niinku pikkuhiljaa alkaa rauhoittua, että tällä voisi tähätäkin. Kyyppi kysyy, kuka ryhmä on kontaktissa vielä, vaan onko vihollinen vastrokia? Ei, vihollisen selustassa. Eikö tarkka ampuja? Vittu räiskin täältä kilometrien päästä. Ykkönen ei kontaktissa, mutta meidän toimijat me TA ammuskelijat on vähän kauemmas. Kaakkonen kyyppi löytäisi kontaktissa. Vittu tää on ihan oikeesti persestä, kun nuo äänet kuuluu molemmista korista, vaikka se ei oo edes vittu vieressä. Miten tuo jätkää osuu noin kauan? Meillä on tämmönen suora linja nyt. Ilman optimoina ensimmäisellä. Kolmonen täytyy tehdä vähän kursseet, niin ei pitää kiertää sitten. Kuolit sä? No piti varmistaa. Vittuu. Kolmas kerta kun haavoitun. Tuupa tänne tankattavaksi, Attila tunkee vähän hyvää. Se on ollut niin kovaa, että sä pystyt puhumaan kuolleesta meille. Haade sitten ei ottanut mukaan, kun niin paska ei. Seitän. Vau. Wow. No, taltsi onkin vittu tuolta pohjoisesta. Ykkönen, kakkonen, minä astun täällä. Tässä ykkönen, me ollaan täällä Jänkki 6 rakennuksessa. Ei vittu, nyt mä
mä muuten vasta tajusin, miksi mulla heiluu kädet. No muistin, mulla on kädet stikki, vittu. Kymppi on jäänki yhdessä tässä. Tuuhan nyt talti tänne. Attila antaa laastari. Annan patruun naamaan. Superrukkuma siinä 9000. Mut joo, siis ihan oikeesti, en niinku millään pahalla, mut mä ammun 2 kertaa. Silleen, että mä kohdistan ensin. Niin sit sieltä tuli jo kuula mulle naamaa ja ensimmäisellä osuu. Niin en niinku nyt oikein kässä. Tiet sä taut se, että ei nyt millään pahalla on se uusi en ole rasisti, mutta... En sano, että kukaan koodaa, mutta musta tuntuu, että joku koodaa. Vähän niinku CS pelaa, kaikki vihut koodaa. Lapio täällä. Hei, mä tiedän mitä mä teen tän. Kolmonen on mäkin koulumarkista vestiin. 50 metriä ei kontakti itse asiassa. Tarpeeksi tilaa tästä mukaan. Kymppi saa. Täyttäkää vaalitte sinne North Eastin suuntaan. Onks tää vihollista nyt sitten muualla, kun meidän sektorilla? Lähdetään. No on sitä varmaan jos kakkosen sektorilla ja kolmosen sektorilla, että sitä on vähän kaikkialla, että... North East, kuitti kolmonen, ottakaa mekin kuulostaa se North Eastissä. Tässä näkää vihollisille mahdollisille liikkeitä. Kuitti. Tuota sua vähän morfiinia. Älä anna mulla morfiinia. Kakkonen tarvii vetäytyä lännen kautta. Jänki 1 ja Jänki 8 välistä ja tuutte Jänki 1:stä päin. Hattila, onko tuo splinttiä voisin ottaa? Saanko vakkunen? Alakerrassa on. Kolmonen teillekin, tekin vetäytyitte länttä päin. Vittu mä en! Noniin, mitä? Vittu kortteisi, jos mä kuolen tähän näin sun takia. Tähän? Niin, missä tähän kuolisit? Sitä paitsi sulla ei oo vittu mikään rikki vittu kusipää. Eiks mulla käsi rikki? Niin. No, vittu. Jos se olis käsin rikki, pystyisi splinttaa se. Okei. Okay. Ykkönen, kymppi, levitte käteen taistelijoita nyt tänne pohjois-north-east puolelle tätä compoundin aluetta, ettei kaikki pelkästään jäänki kutosessa. Vittu karkaaminen. Meillä ei oo... Vittu! Olitko meidän radiossa? Taiko ykkönen? Joo, on. Teidän radio sanoo kui. Kymppi tässä ykkönen. Ykkönen, mä en kyllä lähtis mielelläni tätä ryhmää levittelemään sinne, että näitä yhden ja kahden miehen tai rakennuksia, että QL me saadaan pidettyä rakennus paremmin hallussa. Kakkonen kymppi, mikä te tilanne? Kakkonen irtoa vestiin, vaikka teillä on kurkki ikkunasta ei. Kuitti, kolmonen, teille nyt mahdollisin sautiisissa vihollista. Kolmonen saa, meillä oli visuaali äsken siellä, jos saa kuulemaan. Joo, siis totta kai. Ihan ehdottomasti. Tatsi, vedetään saksille. Auta ikkunasta. Vihollista Nord tuolla aukean reunassa. Ellei sit siellä on vielä omia. En tiedä. Sori, mä tuun sun etsi. Joo. Suoraan sinne Nordiin. Ammu vaan. Ei se enää. No joo, näin. Kolmonen, kakkonen. Jeesus korjaa omaa. Rähtymys. Mäki kouluu etelään, katsotaan Southeastilla, nähty liiket, mutta ei vähän aikaa näkynyt mitään, mutta valkossa joku. Tässä Southeastilla tässä on vähän 100 metriä sisään vihollista. Mä en tiedä, että Aser Zone. Mulla on muuten range pointeri sitten, että... Kuvittiin, että tehdään iskuja tätä irti. Vetäytytte tuonne tielle suoraan pohjoisessa. Pohjoisessa tien vierellä kivi. Vetäisyys sinne. 163. 163. Joo. Kun tää mun äijä on vieläkin jossakin paniikeissa, niin tää heiluu tää tähtää niin perkineesti. On vihu... Eikö toi... Onko toi oma? Toi näyttää ihan omalta. Se on oma. Oma, joo. Se on tuo kuusen sisässä. Jep.
ykkönen, kymppi, mä haluan, että jotakin taistelijoita tämän kompan alueen pohjapuolelle, ettei viholle päästä tänne sisään asti. Kypärä. Eikö, ei se näyttävä. Kymppi, ykkönen sai. Okei, siniset, lähette tonne norttiin tähän compoundin muurille, että ne vihollinen ei pääse compoundin muurin sisäpuolelle. Jäi suojaan. No niin. Eli tossa on toi vittuun paloasema, niin sinne sisälle ja... Selvä. No niin, Tsekki vie pop. Mennään sininä sitten. Eli minä ja Miska näköjään. Kyllä. Kappale kolme tosiaan, ja sitten vielä vetää tuonne, vetää nyt läntä pitkin. Ja ottakaa sitten punaisten asemien merkattuja asemia itsellenne. Ykkönen pitää sen väliaikaisesti sitten Aalto kakkosen asemia myöskin. Vittu tämmöinen paikkoista. Joo, tosiaan ikkunoista pystyy hyppään nämä ulos. No? Hei, Taltsi. Vihollista. Niinkö? Joo. Sitä on tullut jossain. Systeemä on tullut jossain. Vittu, mä olin heti se. Mä ajattelin, että jätkä keskittyy siihen hetkeksi. Mä tosi viskari pois päältä, niin sut kuulee. Haista vittu. Mä otin viskari pois päältä. Mä otin sen pois päältä! Joku heitti taskuvaloa, vittu. Mitä? Flashbang. Flashbang. Taltsi! Taltsi, kontakti east! Etäisyys 170 metriä. Tuolla noin. Pois eest, pois eest. Onko ykkönen täällä vihollisen laitoa? Kyllä! Näin. Ykkönen, missä päin on valmista? Eastiin, otin osumaa! Hei nyt ihan oikeesti, miten nuo on noin tarkkoja nuo vihollisia? En tiiä. Putosit. En oo kuollut ihan kuollut. No tai et sä näet tuolla. Ei niin. Ei niitä nääkään. Kakkonen mä saan aivan tästä zonen koristus. Saavutettiin. Mä näen kuulee. Jos on paljon kuulla pitkoa. Kolmonen kyyppi. Siis mä näen mistä se ampuu. Kolmonen koristus. Mä näen sitä itse äijää. Ihan perus. Tässä on nää Weird Distance asetukset sen... Ahaa! Okei! Kortas tos kuoli. Ehei, Taltsi kuoli! Irti länteen, irti länteen! Juliet Tokin niin, kautta etelään vaan. No siis. Tänne tukikohtaan. Niin. Tosiaan äijät sitten huomioon, että pystytte evakuoimaan tarvittaessa ikkunoiden kautta. Ykkönen kyyppi, varmista vielä. Kyllä, idästä päin ammutaan. Sieltä mistä se vihollinen aikaisemminkin oli tulossa. Ykkönen kymppi on mitä tappioita tähän mennessä. Meidän TA meni tossa just sinne, kun se vihollinen ampuu jotenkin maagisesti 300 metrin päästä tarkemmin kuin me. Ja ne näkee ja me ei nähä edes niitä. Luikki, kakkonen kyyppi on siellä tappioita. Juu, kakkonen tappioita. Kolmonen kyyppi on siellä tappioita. Kolmosen välistä tappio. Yks haavoittunut. Luikki. Pitäkää niitä päätä. Ihan ne kerran näkee niitä paljon paremmin, kun me nähdään niitä, niin odotetaan, että ne tulee lähemmäs. Saiko kortasi? Ei nyt tehdä sitä. Mitä? Vihollista rantaviivalla. Suitti. Tässä ykkönen vihollista myös etelässä rannalla. No, vihollinen kyyppäröinen, että kolmonen kakkonen varokaa sitten, kun tulette lännestä etelään päin. Kolmonen aasa Schumacherilla. Kun sininen, jos te pääsette kanssa tänne rakennuksen, niin tulkaa. Partiolle vihollista. No, voidaan koittaa. Kolmonen kakkonen tutka täällä. Nyt kyllä tulee tuolta North Eastissä, että ei me vielä päästä. Mulla on tällä hetkellä tietasolla. Tärttäis savuttaa toi rakennuksen ovi aukkaa. Okei, okay, mä lähtin sit valkoista savutista. Saattiin saa. Saata kuolla pitää vihoa. Kuitti.
Hyppää ikkunat sisään. Ja vittus. Mä jatkan matkaa. Ctrl V. Joo, mä jatkan jo nyt, kun ne jänki vitosia. Mä koitan katsoa, jos mä saan sitä vihoista otettua vastaan. Mä savuttaa tähän oveen, että... Minä savutin, että päästään sisään. Okei. Okay. Mulla on toinen tapio avusis plus 2. Lähetään tästä etelään asioissa sun markkerista. Uutti kakkonen kolmonen liittykää vaikka yhteensä tarvetta. Omat savuttaa, että ne pääsee takaisin tänne sisälle. Voi siellä olla myös vihollisten savuja. Talolle tulee vihollisen. Missä? East. South East. Lähetä kakkonen. Kakkonen tässä tuli vaan huomessa. Voi olla loppuun. Menkää nyt vasta sinne asemiin, nyt meillä on vihollista nordista, idässä ja etelässä. Mä menin Miska toiselle puolelle tänne Attilaan tykkään. Perkele! Klik. Joo.